Matkapuhelinten ja ajanvietepelien tekijät etsivät toisiaan kiivaasti ja etulinjassa on Nokia. Yhtiö esittelee helmikuussa kännykän ja pelilaitteen risteytyksen. Kumppanina on pelitalo Sega. Pelien markkinat ovat suuret, mutta niin on myös riskit. Kännykällä pelaaminen on vielä nykyään vaativammaa kuin vähän yksitotista puuhaa. Nokia yllätti monet viikko sitten kertomalla uudesta aluevaltauksestaan. Yhtiö esittelee helmikuussa kännykän ja mukana kulkevan pelilaitteen risteytyksen. Julkisuuteen uudesta laitteesta on annettu vain tämä kuva. Pelejä Nokia alkaa valmistaa japanilaisen pelialan legendan Segan kanssa. Nokiassa pyrky pelibisnekseen on nyt niin kiivasta, että kameran eteenkään ei tähän hätään ehditä. Kyllä tämä on monen vuoden kypsyttämisen tulos. Ja olemme odottaneet sitä hetkeä, että markkinat ovat riittävän tehokkaat tällaiselle pelin avaukselle. Nokian avaus pelialalle on aika rohkea. Pelilaitteiden valmistuksessa Nokian kokoiset tai sitä vielä paljon suuremmat firmat taistelevat verissä päin ja laskevat kilvan laitteidensa hintoja. Itse pelit kehittyvät hurjaa vauhtia. Tähän pätee kaikki viihdekuvion lait, eli se suuri panostus, joka voi olla kymmeniä miljoonia euroja, voi osoittautua muutaman vuoden kuluttua täysin flopiksi. Nokian toiveissa pelaajat lataavat puhelimeensa maksua vastaan uusia pelejä ja mittelevät toisiaan vastaan kännykkäverkoissa. Kännykän ja pelilaitteen yhdistäminen on ollut muidenkin mielessä, ja molempien alojen eksperttejä liittoutuu takuulla vastedeskin. Ja faktahan on, että maailmassa ei ole yhtään firmaa tällä hetkellä, joilla on osaamista molemmilta puolilta. Siinä vaiheessa, kun värinäyttölaitteet saadaan markkinoille, saadaan korkeampitasoisia pelejä, niin siinä vaiheessa asia on aika isokin juttu. Nokia on menossa entistä syvemmälle viihdebisnekseen. Yhtiössä toivotaan hartaasti, että pelit valtaavat kännykät sujuvasti. Edellinen aluevaltaus eli internetin tulo matkapuhelimiin, kun on jäänyt vähintään puolitiehen.